Madesoppa-videolla tehtiin madesopat, mutta nyt mä näytän tällä videolla vielä, miten tää kasataan. Vedetään siihen kaikki vähän niinku viimeisen päälle ja käydään sitä hommaa läpi. Ja sitten myös puretaan ja pakataan se tuonne. Ja sitten mä kerron muutamia huomioita, mitä kannattaa ottaa huomioon tämmöisen teltan pakkaamisessa. Varsinkin jos suunnittelee reissua johonkin ja miettii, että miten tämmöistä kuljetetaan, niin siinä on yksi semmoinen juttu, mikä kannattaa ottaa huomioon. Vähän helpompi näyttää nyt tyynemmällä kelillä, miten tämä kasataan. Me ollaan itse asiassa madepilkki paikoilla tällä hetkellä. Eli nyt meillä on jalat tuolla alapuolella. Ja täältä kun lähdetään kallistelemaan, niin täältä löytyy tämä katto. Vie vähän kauemmas. Ja siellä katossa on tuommoinen lenkki. Tosta otetaan kiinni ja vedetään taaksepäin, niin se katto pullahtaa sieltä. Sitten tosta ensimmäinen seinä. Toinen. Kolmas ja tuolta vielä neljäs. Näin. Ennen kuin lähdetään kiiloja lyömään paikalleen, niin katsotaan tää helma ihan suoraan. Ja tästä vaikka voidaan vähän nostaa tää telttaa, silloin se suoristuu. Ja nyt kun laitetaan tämä kiila paikalle, niin tästä vaan pyöritellään, niin sehän ei lähde mihinkään. Se pitää saada pureutua tuohon jäähän. Tuohon napautus tuohon päälle, pyöritellään, napautetaan. Se aina pureutuu vähän syvemmälle ja sitten se lähteekin menemään sinne. Tätä voi myös samalla painaa, mutta se on melkein helpompi, kun siihen lyö vähän sen. Sitten se lähtee kiertymään sinne. Siihen ei paljon tarvitse lyödä, sitten se uppoo sen verran, että alkaa nämä kierteet ottamaan. Mutta varsinkin viime reissulla, kun oli tosi kova pakkanen, se jää oli tosi kova, niin silloin tuo kiila on hankalempi saada tuonne. Sitten kun kiilat on saatu paikalleen, sijoitetaan kiinnitysnarut tähän. Ja täällä toisella päässä on tämmönen muoviklipsi. Tälle olisi joku varmasti joku tarkalleen suunniteltu käyttötarkoitus, mutta mä oon tehnyt tän näin. Mä pistän tuohon aivan tavalliseen solmuun. Ja sitten mä teen tänne toiseen päähän. Mä vien narun kaksinkerroin. Ja tuolta tuon pään otan. Ja tehdään tänne tämmönen ihan tavallinen lenkki. Näin. Nyt siinä on reilu metri narua. Ja tänne tulee yksi kiila, jolla saadaan vedettyä tää pikkusen tänne päin. Mutta ennen kuin näitä aletaan kiristelemaan, niin nuo kaikki kiilat pitää olla paikallaan, muuten saattaa lähteä vähän liikkumaan sieltä. Ja nyt kun meillä on naru tuolla paikallaan, me voidaan katsoa paikka tälle kiilalle. Se voisi olla suurin piirtein tuossa. Muutama napautus sinne. Jos sulla on akkuporakone ja sä teet sillä akkuporakoneella, akkukarrella teet reijät, niin on olemassa semmoinen työkalu, mikä passaa suoraan tähän päälle. Varsinkin jos sulla kulkee koneen mukaan, niin se on nätti pyöritellä kiilat paikalle. Se on helppoa ja nopeaa. Menee ne käsiinkin, mutta monet kuljettelee konetta mukana, niin sitä voi sitten hyödyntää tässäkin. Nyt kun meillä tulee tää naru täältä, se on pikkusen tiukka, mutta vie se tuolta alhaalta läpi. Nyt se jäisi vähän löysälle, mutta se voidaan viedä tuolta alakautta tonne. Nyt se kiristys on 5 senttiä pitemmällä tuo. Se kyllä pysyy siinä ja jos se vähän kääntyy, niin pikkusen löystyy, mutta ei paljon. Näitä naruja on aivan turha kiristellä tämmöisellä tyynellä kelillä. Mutta ne menee täällä paketin mukana nätisti. Me solmitaan tänne. Niin sitten nämä narut ei ole hukassa, ne tulee aina täällä mukana. Ja kun sattuu semmonen keli, että teltta pitää saa kiinni, niin silloin narut on valmiina. Se on siinä ja seuraavaksi mennään laittamaan tänne kaminaan. Kaminan paikka on tässä. Sitten tulee piippu. Tähän on olemassa läpivienti. Eli ei tarvi lähteä tähän itse rakentelemaan mitään. Semmoinen läpivienti löytyy.
Mulla ei sitä viimeksi ollut. Piti puupalikka kiilata tuohon. Mutta semmonen löytyy paitsi verkkokaupasta, vilkaise sieltä. Tässä kun aletaan lämmittelemään kaminaa, niin tää kerää tosi paljon kosteutta tänne teltan sisälle. Luukut pitää pitää auki, kosteus häipyy. Ja ensimmäisen kerran muutenkin, kun lämmitellään kaminaa, niin se kannattaisi polttaa ihan tuossa pihalla lämmittää. Sieltä palaisi kaikki ylimääräiset karstat ja varastorasvat pois. Tää on kuitenkin maalattu, niin siinä saattaa jossain olla semmoista jotakin, mikä vähän saattaa kärrytä, niin se pitää sitten kannattaa poltella pois. Sisältä löytyy piikut. Tässä alimmassa on tämä pelti. Se laitetaan tuohon. Tällä pystyy säätelemään sitä palaamisnopeutta ja minkälainen veto siihen tulee. Sitten tuohon vielä yksi ja sitten käännetään tämä kamina, niin saadaan se oikeaan kohtaan. Tosta. Sitten jos tätä telttaa lämmittelee pitempään aikoo majoittua tässä, niin tämä kaminaa ei kannata sijoittaa ihan teltan keskelle. Se voi pistää vähän vaikka sivuun päin. Pikkusen sivuuttaa laittaa vaikka näin päin. Eli tuolta lisätään puuta. Tästä pääsee oviaukosta kulkemaan. Ja sitten tänne jää tämmönen 1,5 metriä kertaa, mitä se nyt on, yli 2 metriä. Ihan kunnon tila. Me saadaan tuonne vaikka polttopuut. Ja tästä päästään hyvin liikkumaan. Seuraavaksi aletaan purkamaan teltta, eli ensimmäisenä lähtee tietenkin kaminan piippu. Ja tätähän ei kannata ihan tämmöisenä lähteä ottamaan, jos sitä on lämmittänyt. Kannattaa sen antaa kunnolla jäähtyä ja sitten kantaa tästä osina pihalle. Kaminan pystyy kantamaan vaikka jaloista ulos, vaikka se olisi vähän kuuma. Kunhan ei polta noita ovien reunoja ja sen pystyy tuomaan sieltä pihalle. Ja kun kamina jäähtyy, tyhjennetään se tuhkasta ja laitetaan piipun osat takaisin kaminan sisälle. Ja luukki kiinni. Tästä kiekosta unohtui sanoa, että tää on sitä varten, kun meillä on tulet täällä, me pyöräytetään tämä kiekko pois. Ja tuohon saat rangian tai jonkun muun kattilan suoraan. Silloin se on paremmassa kontaktissa siihen liekkiin, lämpenee nopeampaa. Ja sitten pyöräytään kansi takas paikalleen. Ja kun meillä on hyvä lämpö täällä, se veto tulee kuitenkin tuonne, niin silloin täältä ei tule savua. Mä lämmitin viimeksi tässä päällä ruuan ja sekin onnistui ihan hyvin. Laitetaan jalat, lyödään paketti nippuun ja sitten aletaan kasaamaan tuo teltta. Näin. Se on siellä ja siinäpä se on valmis paketti. Nostaa se tuohon ahtioon. Nyt kun aletaan purkamaan tää telttaa, niin pistää ovet kiinni. Ryvettää ihan alas, että tulee vaan, että se ei jää tuonne väliin. Ja sitten nämä kiilat muistetaan ottaa irti. Nämä lähtee näin, että tosta pyöräytetään vähän alakuun. Ja sittenhän se pyörii itse sieltä pois. Nyt kun on kiilat irroteltu, kamina on viety pihalle, voi alkaa purkamaan tätä telttaa. Eli ensin tuosta painetaan seinät sisälle. Sitten katto. Ja tuosta vaan nostaa. Ja sitten tuolta otan kiinni. Tässä on nämä seinien ja katon keskikohat. Siinä meillä olisi pakettia, sitten alkaa sullumaan tuonne pussiin. Kovalla pakkasella, kun tuota on lämmitetty, se kerää jäätä. Sitten ei saa laitettua mitenkään tänne pussiin. Ja mä teen nyt sillä tavalla, että mä nostan tämän tämmöisenä ahkion kyytiin, ajan kotiin ja otan autosta sen. Pistän saunan nurkkaan pystyyn, annan se olla siinä päivän kaksi. Ja se kyllä kuivahtaa siihen. Sen jälkeen se voi pakata tänne seuraavaan käyttöä varten.
Ja se kannattaa kuivattaa heti ja pakata mahdollisimman nopeaa sitten sen jälkeen, kun se on kuivunut. Tää voi vettää tämän pussin tähän vähän alaan, kun vähän kun pyörittelee ja kääntelee, niin kyllä se sinne sujahtaa kuitenkin. Sen pitemmälle mä en sitä laita, kun mä kotona otan sen kuitenkin pois sieltä. Saa olla siinä ja tästä lähdetään autolle ja kotona kuivatetaan teltta ja pakataan se pussi. Tässä oli vielä perusteellinen video teltan kasaamisesta ja purkamisesta. Eli jos oot hankkimassa tämmöstä telttaa, niin jos jää jotakin kysyttävää vielä, niin pistä tuohon video alle kommenttia. Mä vastailen sieltä. Eli jos oot hankkimassa tällaista, niin tämä oli juuri sinua varten. Palataan seuraavalla videolla. Kiitoksia. Moi moi.